Morjens. Tänään oltais menossa Hattulaan ja sitten vielä Parolaa ja lopuksi vielä pimeällä ajateltiin nyt käydä kokeilemaan uusia kiekkoja sitten hiihtomaassa. Tässä nyt justiinsa venaile kotipihan läheisyydessä, että kaveri tulisi päästä sitten liikkeelle. Pitäis vielä käydä APC:n kautta hakee vähän maggaraa. Päästään rillaileen sitten siihen Hattulan frisbee golf radan sinne kodalle. Joo, mä jatkan venailua tässä ja pistän sitten taas tähän perään normaalisesti video, jos jotain sattuu tulee. Moro. Makkaran paistoa Hattula hiihtomaassa. Näin on. Kun kesällä on puhuttu, että makkaraa pitää grillaa, niin sitten lähet joulukuussa. Joulukuun 26. päivä. Ja ei vieläkään lunta missään. Syksyinen sää. Tulee perille. Savu puskee silmiin, saatana. Nyt täytyy toi ledi ostaa. Joo, kyllä tää aika hyvältä vaikuttaa. Joo, ledihän se on. Lentää aika tolleen perinteisesti. Ja näkyy vielä kun pomppi tuolla. Näin se on nähtävä. Ei vittu. Ois kyllä nättiä, mutta ei tuu. Ei lyhyeksi. Näkyy kyllä todella. Menikö se pois päältä? En tiedä. Vai menikö se vaan piiloon? Ei, on se päällä. Joo, on se päällä. Se vaan meni piiloon. Se näkyy kyllä. Se näkyy vähän, menee liikaa vasemmalla. Tuo ledi on pakko. Tuu nyt! Ei vittu. Lyhyeksi jäi. Näy hienosti. Joo. Nyt ollaan. Ei mene liikaa. Joo, menee liian korkealle. Nyt se on näkyy. Nyt lähti hyvä. Matalan. Hyvä, mutta vähän matala. Vittu. Tule välistä. Ei jumala. En mä tiedä, Aika hyvinhän se meni lopun kaikki. Nyt lähti hyvin. Nyt lähti Lyhyellä. lyhyellä, joo. Mut ihan tommonen medium. Hieno. Mut joo. Aika noin maa kestävämpiä. No ei varmaan halvimpia mahdollisia kiinnosta. Se oli hyvä. 3. Siinä oli ensimmäinen rundi